On monia tapoja valmistaa vegaanisia makkaroita. Seuraavassa videossa yksi panostoimisista prosesseista on esiteltynä. Aluksi vesi ja jää lisätään maljakutteriin. Seuraavaksi premix-kombi-seos lisätään maljakutteriin. Tässä tapauksessa seos sisältää metyyliselluloosaa, hiivauutetta, mausteita, maltodekstriiniä, aromeja, suolaa ja väriaineita. Massaa kutteroidaan muutaman minuutin ajan, kunnes raaka-aineet ovat sekoittuneet kunnolla keskenään. Seuraavaksi homogenisoitunut massa kaavitaan maljakutterista asettumaan jääkaappiin 30 minuutiksi. Seuraavaksi valmistetaan pohjamassa. Ensiksi kylmä vesi lisätään maljakutteriin. Sitten base-kombi-seos ja suola lisätään veden sekaan. Tässä tapauksessa seos sisältää herneproteiinia, karrageenia, konjakjauhoa sekä rypsiöljyä. Tämän jälkeen pilkottu kookosrasva lisätään maljakutteriin. Massaa kutteroidaan, kunnes kookosrasva on sekoittunut tasaisesti pohjamassaan. Seuraavaksi jääkaapissa asettumassa ollut premix-massa lisätään pohjamassan joukkoon. Massaa kutteroidaan, kunnes sen lämpötila nousee 30 asteeseen. Kun massan lämpötila on noussut yli kookosrasvan sulamislämpötilan, makkaramassan viskositeetti alkaa laskea. Kutteroinnin jälkeen massa kaavitaan maljakutterista. Tämän jälkeen massa siirretään automaattiseen makkararuiskuun. Sitten massa ruiskutetaan läpäisevään selluloosakuoreen. Seuraavassa osassa valmistetaan tavanomaisia lihamakkaroita. On monia tapoja valmistaa lihamakkaroita. Seuraavassa videossa yksi panostoimisista prosesseista on esiteltynä. Aluksi liha lisätään maljakutteriin. Seuraavaksi makkarakombiseos, joka sisältää mausteita, fosfaattia, askorbiinihappoa, suolaa ja nitriittiä, lisätään lihan sekaan. Tämän jälkeen raaka-aineita kutteroidaan hetken aikaa. Kun massan lämpötila nousee yli 15 asteen, jää lisätään maljakutteriin estämään massan lämpötilan liiallinen nousu ja tämän aiheuttama rasvan erottuminen. Hetken päästä loppukylmä vesi lisätään massan sekaan. Tämän jälkeen massaa kutteroidaan, kunnes sen lämpötila on 17 astetta. Lopuksi massan rakennetta testataan aistinvaraisesti. Tämän jälkeen massa siirretään maljakutterista automaattiseen makkararuiskuun. Makkaramassa ruiskutetaan läpäisevään selluloosakuoreen. Lopuksi kepitetyt makkarat siirretään keitto- ja savustuskaappiin.
Vegaanimakkaroita kypsennetään, kunnes niiden sisälämpötila on 88 astetta. Lihamakkaroita kypsennetään, kunnes niiden sisälämpötila on 73 astetta.